Siinä tuli pakettiauto teemme. Siinä tuli, mä nyt lähinnä sitä kulmaa siinä mietin, että... Joo, pakita vaan. Saanko mä kääntää jo? Käänne kaikki, jos siellä kulmassa on hyvä. No. Tervetuloa kolmannelle ajopäivälle. Tää on kyllä vähän lyhyt ajopäivä. Joo, käymme tankkaamassa ja palauttamassa auton ja... Onko se sitten Kosta Adehe? Joo. Nähdään sekin sitten vähän paremmin. Ja tosiaan mennään hakemaan sitä gasoliinaa. Gasoliina. Seinä ja muistia. Joo. Katsotaas miten toi Daste lähtee käyntiin. Tässä ihanaa, kun tää kattoo nää mutkaset tiet. Pistetään toi tosta päälle ja saadaanko me vähän kuvaa, mitä se akku sanoo. Akku sanoo 100%. Pistetään päälle. Nyt ei saa kauheasti kiroilla. Joo. Vähän kyllä puhataan nyt taas vähän kylmästyttä. Joo. Oli vähän suunnitteilla, että jos olkos menty sinne Adehen luksusbiitsille. Ainakin sitä kehutaan, että se on hieno. Mutta täällä tuulee ja on vähän pilvessä. Ei tää nyt niin kesäinen tämä tunne on. Tää on kun päästä. Mennäänkö me tankkaa siinä Joo, kun en mä tiedä mitään muutakaan. Joo. Sit Siian parkissa siinä on se, mikä Siian mall. Siinä on sun täytyy sitten niin. Mä katsoin, että täällä oli joku, mä en tiedä mitä tää, mä oon ollut, että tää väistää jokin. Siinä on se. Se on British Petroleum. Ensimmäiselle tajuun. Siellä oli pyörä edessä. Sä voit ajaa tosta ottoon. Myydäänkö täällä arpoja? En tiedä. Jaa, se maksetaan kassalle. Mikä tän numero on? 11. Ei tää voi olla 11. No on tää sitten 11. Joo, täällä myydään jäitä. Mitä varmaan ihan joka paikassa. Joo. Let's go. 11. Jotain. Niin et me ollaan toista sataa kilsaa ajeltu ainakin. Ollaan. Joo. Ja mitä se oli, 23 litraa bensaa.
26 euroa. Joo. Ja nyt jatketaan matkaa. Mistä sen päälle sinne? Minkä mä laitan päälle? Aa, joo. Navi. Mr. Jesper 07 kommentoi, missä ootte tossa videossa? Tästä niin tuonne. Joo. Ja se oli vielä kallista bensaa. Mennään taas. Lujaa, kun siirrytään tonne Dasnen puolelle. Tässä on kyllä hämäävästi kaksi liittymää ihan vierekkäin. Eilen mentiin Siian parkkiin, mutta nyt ei mennä. Vahingossa käännyttiin siihen. Oletko käynyt Siian parkissa? Oletko tykännyt? Näin kylmällä ei kyllä ehkä tekisi mieli. Sitten on taas tää. Joo. Kaasua, kaasua! No en mennä putkassa, vaan kaasua. Hertzin toimisto tässä ostoskeskuksessa. Tää oli semmonen kämyinen parhaat päivänsä nähnyt ostoskeskus. Mikä tää nyt? Joo. Mentiin kiinalaisen ohi ja alas. Nyt sun täytyy päästä siitä. No, ja raksamiehekin pääsi ylös. Onko teidän ollut? Vai tuolta? Jos me nyt puhumme tänne alas. Tuolla lukee Hertz. Olisiko, ei kun toi on sisäänkäynti. Niin. Ei se ole. Sinne auto on. Mitoitus vähän toi. Joo, hän meni sinne. Ja sitten? Check in. Missä on sen? Tuolla lukee Hertz. Joo. Back. Nyt se aukesi. Tuolla perään. Sinne se auto jäi ja saatiin kuitit. Paljon niitä kilsoja tuli? Onkos nyt? Tuosta tulee 100. Kolmestaan 20 kilsaa ajettiin. Okei. Okay. Ja 26 euroa
köyhdyttiin bensojen suhteen. Joo, ihan tässä olisi pelihalli. Joo, nyt me mennään sitten sinne Hertzin toimistolle ja palautetaan noin meidän kuitit sinne. Joo. Mä oon vielä laskimalla lasketuskin. Ja kyllä se setä aika tarkkaan kaiken katto, vaikka joo, meillä oli tietysti se vakuutus, joka korvaa ihan kaiken, mutta tota, kaikki oli ok, perfecto. Ja oli varantrangaskin paikalla, ne ei oltu nyysitty sitä hotellihuoneeseen. Joo, 320 kilsaa. Joo, 320 kilsaa. Mm. Joo. Ja reppuselässä. Mulla on reppuselässä, katoin kaikki lokerot ja hansikaslokerot ja kaiken. Jonkun reipanit jäi sinne nyt sitten niille sedille. Älä mene niin lujaa. No niin. Joo. No niin, nyt sitten tullaan Hertzin toimistolle. Tähän tämä video päättyy, moi. Smarti voi pysäköidä näin päin. Tai noin päin tuohon.